Hyvää torstai-iltaa Suomi ja tervetuloa Leikin varjolla -ohjelman pariin. Meillä on hienoja vieraita, joista ensimmäisenä ilo esitellä. Taina Kolkkala, terve. Hei. Kutsuuko monet vielä usein sua nimellä Taina Uppa? Aika monet. Niin, että helposti tulee. Mutta sama ihminen. Niin, sama ihminen. Juu. Kuitenkin. Onko sulla jotakin unelmaa, mistä sä unelmoit? Onhan mulla paljonkin unelmia, että niin urheilun puolella kuin sitten tuolla siviilipuolellakin. Että no vaikka siviilipuolelta, mitä tulisi mieleen? No, yksi voisi tietty olla urheiluuran jälkeen, voisi niitä vauveleita hankkia. Vauvele. Se voisi olla semmoinen unelma kanssa. Se on hieno unelma. Jos siihen luo ja suo. Siihen olisi edellytykset, koska siinäkin tarvitaan, että ponnistava tukijalka osuu kohdalle. Niin. Se on ehdottoman kyllä hyvä. Siihen annamme tuken. Tervetuloa kovasti. Kiitos. Ja samoin tervetuloa Kalevi Kivistä. Kiitos. Kyllä, kyllä. Sulla on ollut harrastus, johon heti ei sua yhdistäisi. Onko totta, että sä oot heittänyt moukaria? Kyllä, se ihan totta on. Onko tullut hyviä tuloksia? Ei. Isä heitti moukaria, oli sodassa opetellut sen ja häneltä sitten opin tekniikan, mutta en minä sitä varsinaisesti kilpailumielessä harrasta. Osaatko tekniikan vielä, jos mä nyt pyytäisin, että otappa kuulokkeen pois ja näytä, niin suostutko? Joo, kyllä. No niin, ilman muuta. Näin me saadaan urheilullista ohjelmaa. Aina voisi osata pari. Ja sinne lentää ja pikkäyrä. Otettiin, että rytmi on tärkeä. Se oli aivan loistavaa rytmiikkaa. Heitto kantoi Helsingin Olympiastadionilta Klubeniin. Se oli aika hyvä. Tervetuloa myöskin Tuija Vuolle. Tuija Vuolle. Onko näyttämällä joutuu monenlaisiin tilanteisiin? Ootko sä joutunut esiintymään näyttämällä koskaan Ilkosillaan? Kyllä. Onko niin? On. Jos mä nyt kysyisin, että otatko luurit pois ja... Ei. Onko, mikä näytelmä? No, niitä on ollut useampiakin. Neiti Syli. Just. Semmoinen musikaali kuin Ilo juhla, Celebration. On niitä aika monta. No mikä siinä? Aatamin puvussa vähän Eevankin. Niin, ja ne oli sillä aika monta kiloa sitten. Monta iloa sitten. Kovasti tervetuloa. Kiitos. Samoin kuin Janne Hurme. Terve. Se on tää syksy, kun tuuli repii puita ja taivas salamoi. Myrsky repii kovasti. Sulla on rockibändikuvioita myöskin ja suunnittelette ihan maailmanvallatusta. Pitääkö paikkansa? Täytyykö se nyt sanoa tässä ohjelmassa just nimenomaan? Joo, on siellä jotain viritelmiä ilmassa, mutta ollaan nyt vielä hissukseen. Kyllä. Heittää verryttelykysymys. Kuka sun mielestä voisi olla Suomen paras urheilija? Tai vaikka maailmankin. Kotikylän poiki, olisiko Koivun Saku? Saku Koivu, loistava valinta. Hyvä Saku. Aurioen rantaa ja Rokannurkille, kyllä. Ja nyt lähtee Leikin varjolla homma pyörimään. Tainalla lähtee musiikki soimaan ja muut ovat valmiina vastaamaan. Kertokaa tavallinen asia, mitä et ole koskaan tehnyt. Kalevi aloittaa. Mitä tavallista asiaa et ole koskaan tehnyt? No aika tavallista lienee, että kaikki, jotka joskus ollut nuoria ja lapsia, niin kuin useimmat on, niin ovat olleet Linnanmäen vuoristoradassa, mutta minä en ole koskaan ollut. Sä et ole ikinä ollut? En ollut mikään huimapää lapsena ja aikuisena se on sitten tuntunut vähän tarpeettomalta. Niin, pitäisikö nyt kuitenkin tänään, että palkinto olisi, että pääsisi vuoristorataan, niin voisi tavoitella joo, sitä. Se olisi erinomainen palkinto. Tämä oli mielenkiintoinen. Mitäs Tuija? Mä en ole ollut koskaan sienestämässä. Onko niin? En tunne yhtä ainutta sientä muuta kuin niitä, mitä saa kaupasta. Just, nekin on pesusieniä. Sä et ollut sienessä. En. Tänä vuonna oli loistava sienivuosi. Niin ja paljon hirvikärpäsiä. No niin, no se on kyllä totta. Entäs? Tähän pehkoon ne varmaan istuisi mielellään. Niin, niissä tulisi paras kaveri niistä. Joo. Kyllä, kyllä. Entäs Janne? No kun en ole mitenkään hirveän semmoinen reipas muutenkaan luonteelta, niin en ole koskaan pessy ikkunoita. Oho. Mielenkiintoisia. Mm. Taina Kolkkala, kriminaaleja kiinni juokseva poliisi. Kysyttiin, että mikä tavallinen asia, jota ei ole koskaan tehnyt. Kuka näistä vastasi, että ei ole ikinä ollut sieni metsässä? Joo.
Kyllä se voisi mennä sitten Jannen puolelle, se sienimetsä. Sä heität Jannen? Juu, heität. Se olisi ollut aika ilmeinen, mutta se on yllättäen Tuija vuolella. On vai? Aika vaikeeta, joo. Kyllä. Onko sulla joku, mitä sä et ole tehnyt ikinä? Kai sitä kaiken näköistä voi olla, mutta aika paljon on tullut tehtyä. Niin, ei tullut lonkalta mitään mieleen. Ei tässä. Okay. Sitten Kalvilla lähtee musiikit soimaan. Ja lempisatunne lapsena. Tuija aloittaa. Lempisatu. Prinsessa Ruusunen. Rimpsepsa Ruusunen on hieno. Niin, ja sitten mä oon vielä näytellytkin sen. Nonni. Mä katsoin oikein semmoisesta kirjasta, jota äiti on pitänyt mulle lapsena, niin siellä lukee, että Prinsessa Ruusunen on Tuijan lempisatu. Ai, aika kiva. Sitten sä pääsit toteuttaa unelmaa. Joo, Reijo Paukun ohjaamana 60-luvulla Tampereen just teatterissa. Nonni. Vaaleissa perukissa ja riipparullissa. Mitkä rullat? Riipparullat. Riipparullat, niin. Okei. Okay. Entäs Janne? No niitä oli itse asiassa kaksi. Toinen oli legendainen Pupu Tubuna. Kaikki mitä Pupu teki oli jees. Mut se mikä on jäänyt, mikä nyt seuraa niinku tähän 30 asti, on niin se Myyrä. Tämä kaveri, mikä ei ikinä puhu mitään, ne haalarit, niin Myyrän auto teki semmoisen suunnattoman vaikutuksen. Mä oon vieläkin ihan shokis 25 vuoden jälkeen. Myyrä rules. Niinpä, Myyrä rules, ok. Entäs Taina? No, mulla oli semmoinen kuin Susi ja Punahilkka. Susi ja Punahilkka. Joo, se oli kova juttu. Voi aina minkä. Uudelleen ja uudelleen luettiin. Se on vähän just tämmöinen poliisi- ja roistoaine. Niinpä. Joo, ja se myöskin sopi sun unelmaan. Siinäkin joutui Punahilkka vatsaan. Tai kun mummo joutui vatsaan. Kyllä, niin. Joo, kyllä. Okei, Kalevi. Kalevi Kivistä. Kenen lempisatu, kenen kolmesta lempisatu on ollut Punahilkka? Jaa, se oli munkin lempisatu. No niin. Koska siinä sitä ei väsynyt kuuntelemaan, se oli niin dramaattinen. Ja lapsen lapsille taas on lukenut ehkä eniten Alibaba ja 30 rosvoa. Joo. Sesam Aukene. Punahilkka voisi olla vaikka kenen satu, lempisatu. Mutta mä veikkaan Janne. Hänellä oli Myyrä ja hänen autonsa ja Pupu Tupuna. Se oli sun vieruskaveri siinä, Taina. Mutta on se aika mahdoton kyllä päätellä, se voisi olla kenen vaan. Kyllä, sitten on Tuija vuoro arvata hetken kuluttua. Ja lempinäyttelijä kysytään. Janne Hurme. No tähän voisi nyt tietysti peippailla ihan mitä vaan, että olisi semmoinen oikein fiksuun kuulonen ja tämmöinen näin. Mitä se Myyrä? No, mä koitin sitä tarjota, mutta en mä viittinyt kahteen samalla, että samaan. Sanotaan nyt kuitenkin ronskisti niinku, niin, on niitä ehkä fiksumpiakin jätkiä, mutta Bruce Willis on semmoinen, se on se meidän naapurin poika. Just. Siinä on sitä miehisyyttä kuitenkin, se on vähän sellainen niinku höö. Se ei ole liian hyvä. Bruce Willis. Bruce Willis, okei. Okay. Taina. No mulla on Vesa-Matti Loiri, että mä oon aina tykännyt, että Veskus on sitä aineesta kyllä, että hän on tosi mahtava. Että. Kyllä, näin on. Kalevi. Vesa Vierikko on musta kyllä ihan ylittämätön siinä, että hän voi olla niin monena. No se on totta. On koominen hahmo ja on Salieri ja on Kajaanus ja kaikkia näitä aivan loistavasti. No Vierikko on kyllä erinomainen. Kyllä. Okei. Nyt Rimpsepsa Ruusunen pääsee arvaamaan. Kenen lempinäyttelijä on Vesa Vierikko näistä kolmesta? Kalevi. No kyllä, se tuli heti. Mistä sä sen heti nappasit? Mä ajattelin katsojaa. Ajattelin niin? Joo. Ja minkä tyyppinen näyttelijätyö voisi kiinnostaa? Mä uskoisin, että häntä kiinnostaa sen tyyppinen näyttelijätyö, mitä Vierikko tekee, joka on aivan ihanaa. Loistava intuitio. Sitten Janne menee musiikin kuunteluun ja kysymys kuuluu seuraavalla tavalla. Esine, josta et millään luopuisi. Taina aloittaa. Juu, mä tykkään tämmöstä kimalluksesta, että ne on varmaan nämä sormukset sitten täällä. Sormuksia niin. En vie kanikonttoriin. Ei. Selvä. Kalevi. No se on kyllä ensimmäisiä esineitä, joita ylipäänsä muistan. Kun isä tuli sodasta lomalle ja oli puhdetöinään tehnyt siellä polkuhevosen, jolla saattoi ratsastaa. Ja jossa oli pyörät, jolla pääsi eteenpäin polkemalla. Ja
se on meillä hyvässä tallessa edelleen ja siitä en luovu. No ei varmasti, se on aika hienoa. Ei lähettänyt puupyssyjä, vaan tosiaan vähän rauhanomaisemmana. Kyllä. Hevosia. Kyllä. Se on varmasti perheaarre. Kyllä, sitä se on. Mitäs Tuija? Televisio. Televisio? Niin. Jaha, Janne Hurme. Esine, josta ei mistään hinnasta luopuisi. Kuka sanoi, että televisio? Ei ketään mukaan sanonut nykyaikaiset kännykkäjuttu. Televisio. Huomaatko, kaikki on yhtä kivikasvoisina, ei pienintäkään ilmeen värähdystä. Niin, eikä keneltäkään ei tullut mitään hyvin semmoisia käsiliikkeitä. Kato, kun se on niin kiva ja semmoinen. Joo, joo, joo. Tuli jotain tämmöisiä, mutta ei niistä, ei. Arvauksia kehiin. Olisiko se Tuija? No onhan se! Onhan se! Kato. Kalevilla oli hieno. Hänellä on rintamalta puhdetöinä tehty tämmönen polkuhevonen, jonka on saanut isältään. Se on hienoa, että sellainen on säilynyt. Se on hieno homma. Tilanne 0044. Ja tilanne jatkuu yhtä kiihkeänä. Ja sitten on Tainan vuoro aloittaa pistetili avata hetken kuluttua. Ja muut vastaava kysymykseen. Elokuva, jota katsellessa olet kyynelehtinyt. Mikä on itkettänyt Kalevi Kivistöä? Joku no. Moukariheitto video. Jaa, moukarimies olisi voinut olla se, se ruotsalaisen romaanin filmatisoin. Kyllä se oli silloin lapsena se Sumujen silta sellainen, että ei sitä voinut kuivin silmin katsoa. Sumujen silta, hieno elokuva. Joo, niin joo. Tuija. Sofian valinta. No kyllä itkettä. Joo, mä olin lukenut kirjan aikaisemmin ja olen sitä mieltä, että elokuva ei koskaan edes päihitä kirjaa. Mutta tossa ollaan lähellä. Kyllä. Se on onnistunut, erittäin onnistunut. Entäs Janne? Hohto. Ei ole. Itkettiin. Ei ole, kun niitä on kaksi, Naisen tuoksu ja Forrest Gump. Mutta ihan ekana tuli mieleen Forrest Gumpin tää, kun se juttelee tälle edesmenelle vaimolleen. Se oli semmoinen aika paha, että onneksi mä olin silloin yksin kotona. Että sanotaan Forrest Gump. Joo, se on myös hienosti rakennettu tarina. Mutta miksei Naisen tuoksukin, jos on tarpeeksi voimakas, niin kyyneleet valuu kyllä. Niin. Taina. Elokuva-asiaa. Mitä elokuvaa katsellessa joku on näistä on kyynelehtinyt? Ja elokuva olisi sellainen kuin Sofian valinta. Onko sulle tuttu filmi? No ei se niin tuttu filminä, mutta kirjana kyllä. Joo. Jaa. Aika paha. Vaikea sanoa, että pitäisiköhän valita miekkosista toinen. Heitetään vaikka Kalevi. Oi, se oli kuitenkin daami. Daami sieltä. Oi, oi. Joo. Hän näyttelijänä näyttelee, että en se minä ollut. Niin, ei Kalevia koko ajan. Niin justi. Kyllä. Sitten Kalevi menee musiikin kuunteluun. Ja Tuija aloittaa ihmisen paras ominaisuus. Kärsivällisyys. Vaikka ensi ilta lähestyy, niin sä oot kärsivällinen, rauhallinen. Niin, tai siihen voi pyrkiä. Ja esimerkiksi ohjaajassa arvostan eniten kärsivällisyyttä piirteenä. Koska se on niin kuin istuu siellä ja katsoo sitä tohelointia, niin siellä on pinna usein tiukalla. Että. Se on kyllä totta. Janne. Kyllä se on sitten kuitenkin loppujen lopuksi niin kuin huumorin taju. Mm-hmm. Sitä vaaditaan kuitenkin aika paljon ja hyvin monelta, niin kuin monessa tilanteessa. Niin kyllä sitä pitää olla, että ei tämä maailma menisi muuten näin hyvin. Aika harva ihminen, jos sä kysyt luonteenpiirteitä, niin sanoo, ei liitä siihen huumorin tajuun. Harva sanoo, että mä oon tosikko. Yleensä yksi parhaita piirteitä niin on huumorin taju. Olisi hauska nähdä tosikko joskus. Taina. Joo. Mun mielestä se on ihan semmoinen, että pitää olla suoraselkäinen, että rehellisyys. Joo. Selvä. Hienoja juttuja. Nyt Kalevin dilemma on sen kaltainen, että kuka vastasi ihmisen parhaaksi ominaisuudeksi huumorin tajun. Sekin on sellainen, että kuka vaan olisi voinut, mutta mä arvaan, että Tuija.
Tuijalla oli hyvät hermot ja pitkä pinna. Janne Hurme. Okei. Okay. Ja Tuijan vuoro mennä hämäryyteen. Nyt pitäisi nimetä joku pikkupahe tai pikkupaheitasi. Mitkä on pikkupaheitasi? Huumorin tajuttomuus. Mm. Ehkä kuitenkin kaikkein pahin on toi, mistä mä itse kärsin henkilökohtaisesti, niin tupakointi. Mm-hmm. Siis se on jostain kumman syystä, se lopettaminen on niin järjettömän vaikeaa, että mä en tiedä. Taina! No se on irtokarkit, se on ihan selvä juttu, että kun se pussukka siihen tulee, niin se kyllä katookin, että tota. Onko sulla joku favoritti irtokarkki? No kyllä, mä tykkään merkkareista. Oi, kukapa ei. Merkkarit niin, on loistavia. Niin, salmiakki on kova jutska. Ja just niin, että ne pitää ahmia kerralla kaikki, niin, ettei pysty lopettamaan. Niin, nopskaa, juu. Joo, kyllä, ennen kuin muut vie. Niin. Selvä. Mitäs Kalevilla? No kun tulee oikein rankan työpäivän päälle kotiin ja tuota rentoutuu siinä vähän ennen nukkumaan menoa, niin tippa kalvadosta ja suklaata. Ei mikään voitais. Kalvados ja suklaa. Joo, ei mikään voitais. Mut sehän on hyve eikä pahe. Niin, joo. Joo, oi, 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 toi oli hyvä. Herkullinen pahe. Jaaha, Tuija Vuoli, oliko rankat musiikit ihana, siellä luureissa? Joo. Pikku paheita täällä haettiin. Minkä sä itse kertoisit paheeksesi, jos kysyttäisiin? Mikä on karkit. Karkit? Mm. Joo. Se onkin ainoa. Niinpä. Mutta arvaa, kuka näistä nimesi sellaisen kuin suklaa ja kalvados yhdessä. Taina. Silläkin olisi ollut karkit. Karkit, karkit. Kalevi, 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 Kalevi. Se on kyllä hieno yhdistelmä. Okei. Ja sitten vielä Jannen mahdollisuus saada pointseja. Suoritus, josta olet haaveillut, mutta et vielä tehnyt. Ja Tainahan kertokin jo aluksi, mikä se on urheiluuran jälkeen. Niin. Joo. Elikkä mikä sulla olisi? Niin, no kyllähän siellä urheilurintamalla on paljon niitä semmosia, että olisi mahdollisuus venyä koviin suorituksiin. Että kyllä mä sanoisin tällä hetkellä, että ne on ne urheilujutut, missä olisi vielä näytön paikka. Mm. Tuleeko muuta mitään? Toi on vähän laaja, jos mä kysyn Jannelta, kuka haluaisi vielä urheilussa näyttää. Niin on, joo. No joo, semmoinen uhkarohkea tietty olisi nämä rauhanturvajoukot. Rauhanturvajoukot? Joo. Sua kiinnostaisi? Kyllä mua kiinnostaa tämmöinen, että mua turvallisuusala on mulle sillä lähellä sydäntä. Että. Joo, aika hieno homma. Okei, Kalevi. Joo, silloin kun mä täytin 50 vuotta, niin hyppäsin laskuvarjolla ja uin avannossa ja hiihdin vesisuksilla ja kiipesin Kilimantsaarolle ja juoksin maratonin. Ja sihteeri sanoi sitten, että no ei sulta enää puutu kuin syvän meren sukellus. Ja tuota sen jälkeen on ajatellut, että tosiaan se on kokemus. Eli se oli aika se. Hyvä. Sä oot tehnyt vaikka mitä. Joo. Ja Tuija? Hypätä laskuvarjolla. Onko niin? On ollut siis vuosikymmeniä. Nyt onkin kiperä tehtävä kyllä. Nyt on kiperä tehtävä Jannella. Okei. Janne Hurme. Kolme ihmistä. Kuka heistä nimesi suoritukseksi, josta on haaveillut, mutta ei ole vielä tehnyt syvänmeren sukelluksen? Tota noin. Kun mulla olisi semmoinen olo sit vähän kuitenkin, että mä pudottaisin heti ton Tainan pois, kun sillä varmaan liittyisi jotenkin tohon kepin heittämiseen se, niin kuin se suurin ehkä. Mulla jäisi tohon kaksi. Mitäs tuolla toisella neidillä, olisiko se joku Broadway-juttu? Mä sanon kuitenkin, että Tuija. Kalevi, se olisi ollut. Sä olit jo niin lähellä oikeeta, kun sä lähdit haarukoimaan. Tuijalla olisi ollut laskuvarjohyppy. No se nyt meni näin. Mut olisitko arvonut, jos mä olisin kysynyt, kuka ajattelisi rauhanturvajoukkoja? No sit varmaan tai. Mistä voit tietää, kun oli yksi enää niin, jäljellä? Siis ihmeellistä. Kyllä. Tai ettei se ollut sit Reijo. Okei. Tilanne on edelleen 0044 ja tilanne jatkuu kiihkeänä. Sitä ennen vedämme henkeä ja saamme musiikillista nautintoa. Jari Sillanpää ja Unta en saa. Siltsu, ole hyvä.
mä sain. Noin kanssasi olla ja tuntea sun omana. Vaan saapuva ilta sun vei, kestänyt onni se ei. Turhaan taas silloin mä tuttua viereltäin hain. En tiedä millään, miksi tänään minun vietit, siksi unta en saa. Kun luulin mä, että mun onneni mulle vain jää. Nyt vaikea äkkiä muutosta on ymmärtää. Kun saapuva ilta sun vei, kestänyt onni se ei. Turhaan taas silloin mä tuttua viereltäin hain. Kun en tiedä millään, miksi tänään minun vietit, siksi unta en saa. Kiitoksia Jari Sillanpää. Hetken päästä lisää. Ja sitten peli jatkuu. Taina Kolkkalalle tulee kysymys. Enää ei tarvita luureja. Selvä. Se oli heti niin tunnollinen, että mä pistän luurit. Sinne tulee kysymys ja 4 vaihtoehtoa. Mitä Janne Hurme pelkää hullun lailla? Verta, vettä, pimeää, nuoria naisia. Jaas. Ja tosiaan 4 pistettä oikeasta, -4 väärästä ja vois myöskin siirtää kysymyksen toiselle. Joo, tai soittaa kaverille. Niin senkin voi tehdä, joo. Joo. Mitä Janne pelkää hullun lailla? Niin, tuskin sanoit nuoria naisiakaan pelkääksesi ja keikoilla joutuu niin paljon kattelemaan. Niin. Siellä voisi tulla aika kiire. Pimeä, varmaan pimeä joutuu paljon liikkumaan, että luulisit siihen olisi tottunut sitten. Vettähän on aika tämmönen vesi on elinehto tietenkin, mutta verta. Voiko joku tykkää niinku verestä sillä tavalla, että pelkää. Niin, pelkää. Haluatko vastata vai jakaa kysymyksiä? Minä vastaan, kato riskillä no sitten niin, mennään. Kyllä, tässä katsotaan niin, pysyykö sektorin sisäpuolella. Niin, ei tässä korkealta pudota. Joo. Vettä, sekin on, missä merkityksessä vettä, mutta että no sanotaan, että pimeää ajaa tuolla, aika rankkaa ajaa kuitenkin tuolla hirvien seassa. Se oli se vettä! Joo, vettä, se oli vettä! Vettä. Kerro, sä pelkäät vettä, onko sulla sattunut jotain, jonka jälkeen jäänyt kammo? Juontaa tuonne lapsuuteen, tämmöistä hukkumishommaa vähän ollut aika liki, niin no, kyllä mä siis osaan uida. Opettelin sen jälkeen sitten oikein uimamaisteriksi, mutta en ole sen koommin avoveteen oikein niin kuin uskaltautunut. No sitä ihmettä. Nyt jos veden varaan joudun, niin
jolla mä sitten itse siihen veteen kuolisin, niin pakokauhua ainakin. Aivan. Lasissa ja suihkussa menee ihan mainiosti. Niin sä ilmoitit, että sun lempijuoma on kuitenkin vesi. Joo, siis en mä sillä lailla jotain ristellä. Kylvyssäkin on käynyt sillä lailla joskus. Mutta avovesi tuottaa, ei. Toikin olisi ollut, että pelkää verta, koska nimi on Hurme, joka on sanonut mielenkiintoinen. Niin. Okei, sitten Kalevilla. Missä teatterissa Tuija Vuolle aloitti uransa? Tampereen teatterissa, Tampereen Työväen teatterissa, Porin teatterissa, Valkeakosken kaupungin teatterissa. Tampereen teatterit on ehkä vähän liian ilmeisiä. Tietysti suuria teattereita niin toisaalta todennäköisiäkin, mutta mä luulen, että se on jompikumpi näistä, Pori tai Valkeakoski Vuolle. Pääsisikö tuolla nimellä niin kuin mitenkään? Jos mä veikkaan, että Valkeakoski. Ko se toinen, Pori. Porin teatteri, jossa pyörii aivan mainio Beatles-musikaali tällä hetkellä muuten. Porin teatteri, mikä oli eka rooli siellä, muistatko? Mä en ihan varma, mutta semmoinen Thornton Wilderin Meidän kaupunkimme. Just. Siinä semmoinen nuori tyttö. Selvä peli. Ja nyt Tuijalle kysymys. Tuijalle kysymys. Kalevi Kivistön mielestä maailman kaunein ihminen on ollut. Armi Kuusela, Marilyn Monroe, Mona Lisa, äiti Teresa. Hänen mielestä maailman kaunein ihminen on. Joo. Mitä hän tuohon nyt sanoisi? Sulla on mahdollisuus jakaa kysymys, jos pelkäät miinuksia. Joo, Tainan kanssa. No niin. Taina saa vastata. Joo, no mä vastaan Armi Kuusela. Äiti Teresa. Mutta ei tullut miinuksia enää. No niin. Mitä sä Tuija itse olisit arvannut? Mona Lisa. Just. Voisi sanoa, että ei sinne päinkään. Mitään maalauksia. Kieltämättä äiti Teresa oli kyllä kaunis ihminen ja semmoinen säteily, joka hänellä oli. Niin, se... niin ja tuossa oli kauhean hämäävää, kun pannaan todellakin kauneutta ja niin kuin ihmisen kauneutta rinnakkain. Joo. Sisäistä kautta. Niin. Kyllä. Sitten Jannelle. Tähän sä selvität kuin vettä vaan. Taina Kolkkala ei ole koskaan kilpaillut Venäjällä, Ranskassa, Ruotsissa, Italiassa. Venäjä, Ranska, Ruotsi, Italia. Missä Taina Kolkkala ei ole kilpaillut? Voit vastata tai jakaa. Saanko mä jakaa tämän Tainan kanssa? Ei kun tuo, niin. Mun puolesta olisi voinut olla niinku kilpailemassa vaikka joka paikassa näistä. Munkin puolesta. Ei kai tuo meidän rakas itänaapuri voisi olla. Olisiko se liian ilmeinen? Tai sitten tää on joku tosi älyttömän helppo, että se ehkä se ruvetsis. Haluatko vastata? Mä voisin jakaa tämän. No niin. Kumman kanssa, Kalevi vai Tuija? Jos Kalevi muistaisi tämmöisen tai tietäisi. Selvä. Nyt on molemmille 2 pistettä tarjolla. Kyllä mä epäilen, että Venäjä. Mikä sä vastaat? Venäjä? Venäjä. Aivan oikein. Hyvä. Sitä sä itsekin, Janne, haarukoit siellä. Kyllä. Mä en ollut ihan saletteni. Sä et ole Venäjällä ollut. Tekisikö mieli mennä heittelemään sinne keihästä? No eipä ei. Juuri. Selvä. Niin. Mutta -4 on Taina Kolkkala, -2 Kalevi sai äsken sieltä 2 pistettä, Tuijalla 4, Jannella 6. Tästä tulee vielä tiukka kisa. Ja Tainalle tulee seuraava kysymys. Tuija Vuolteen mielestä maailman seksikkäin näyttelijä on Jack Nicholson, Sean Connery, Al Pacino, Robert De Niro vai Lassie? Ei, tämä viimeinen ei kuulu. Jaahas. Connery, Pacino, Robert De Niro, Jack Nicholson. Nämä on kaas niitä niin sitten veikkauksia, että... Nyt on kuitenkin helpompi, kun sä voit toisen naisen mielipidettä arvioida. Joo, mutta meillä on makuja monia. Että kyllä tässä on nyt jollain miinuksille, että jaetaan vaikka tämä kysymys ja vaikka Kalevin. No niin, Kalevin luotetaan selkeästi.
Mies, joka on käynyt Kilimandžarolla ja hyppinyt laskuvarjolla. Ja... En usko noihin keskimmäisiin. Tuota se on joko Jack Nicholson tai Robert De Niro. Mä sanoisin Robert De Niro. Ei oo Niro, kyllä se siitä keskeltä löytyy. Sean Connery. Sean Connery. Kyllä. Sä Tuija jossain vastasit myös, että tuota... näyttelijä, jonka kanssa on ollut mukavin tehdä työtä, oliko Ismo Kallio, muistanko oikein? Joo. Nyt vaan näin hänet tässä uudessa Eden-sarjassa, niin hän on tämmöinen harmaa parta. Hän on ihan Sean Connerin näköinen. Niin, kyllä. Kyllä. Että joo. Terveisiä ja vaan. Ja samanlaista charmia. No, ehdottomasti. On vaikea näytellä ilman charmia ja hampaita. Okei. Okay. Sitten tulee Kaleville oma kysymys. Taina Kolkkalan mielestä Suomen ykköskirjailija on... Leena Lehtolainen, Tommi Taberman, Jari Tervo, Arto Paasilinna. Kinkkisiä ovat. Kinkkisiä, hyviä kirjailijoita kaikki. Mm. En tiedä, harrastaako Taina runoutta. Tietysti silloin voisi olla helppo arvata, mutta joutuu matkustamaan paljon, että sellaisia kirjoja, joita voi lukea. Matkalla, niin tuota, ehkä sitten Leena Lehtolainen ja Arto Paasilinna. Ehkä mä sanoin sitten Leena Lehtolainen. Aivan oikein! Hienosti haettu! Kato, poliisi-ihminen! Niin. Joo, dekkari lukee dekkareita. Hienoa ja pisteitä paukahti. Ja sitten Tuijalle. Janne Hurme ei ole. Viuhahdellut, harjoittanut väkivaltaa, ajanut kolaria, kävellyt unissaan. Mitä hän ei ole tehnyt? Viuhahdellut. Ootko sä viuhahdellut? Hän ei ole kävellyt unissaan. Ja mä just kuvittelin, että, niin. Että se olisi ihan mahdollista. Niin. Nämä muut vaihtoehdot on heittänyt Reijo Salminen tähän, että ei voi tietää niin, sitä, että onko hän niin kuin kävellyt tai niin poispäin. Mutta nollille mentiin. Sitten Jannelle. Hmm. Kalevi Kivistön eniten arvostama taiteen ala on elokuva, musiikki, kirjallisuus, maalaustaide. Voi hirveä, kun mun tekisi mieli vastata heti itse tähän näin. Mutta siinä on noin pisteet vähän niin, sillä lailla. Niin, nyt voisi ajatella pelimahdollisuutta, kyllä. Niin, ja sitten sai vähän sillä ajatella ääneen ennen kuin rupesi jakamaan, eikö? Niin, voi tehdä myöskin. Mun Jolla mä sanokkaan mitään, mä luotan siihen, että mä lähetän tästä sellaista niin kuin tuohon naapurin semmoisia tiettyjä aaltoja ja Tuija on mun kanssa samaa mieltä siitä. En sano monettako noista vaihtoehdoista, mutta joo, mä jaan Tuijan kanssa. Okay. Toivottavasti me mietitään samoin nyt. Tuija saa vastata. Kirjallisuus. Mikä sä olisit sanonut? Kirjallisuus. Mitäs Kalevi sanoisi? Kyllä kirjallisuudesta tykkään todella paljon, mutta kyllä musiikki. Musiikki. Näin se oli. Mutta sä lähetit liian voimakkaita aaltoja. Tuija otti ne vastaan, mutta ne oli vääriä. Mitä sä lähetit? Joo, oliko kylmiä vai kuumia aaltoja, kun lähti? Kuumia. Okei. Näin on meillä pistetilanne selvillä. Kaksi heittoa Taina Kolkkalalta yliastuttu. Yksi oli lähes maailmanennätysheitto. Yksi ohi sektori. -4. -4. Kalevilla 2, Tuijalla 0, puhdas pöytä, Jannella 6. Oli viksu jakaa äsken, muuten olisi tipahtanut sieltä kahteen. Eli tilanne on se, että Kalevi ja Janne ovat se kaksikko, joka finaalissa lähtee toinen toistaan nokittamaan. Mutta sitä ennen siirrymme Kalevin lempilain, eli musiikin pariin, Jari Sillanpää ja laulu nimeltä Kaunis ikävä. Ole hyvä.
silmäsi kuin kastehelmet. Ja sun hymysi nousu auringon, nyt taivaalla tummat pilvet on. Monta muistoa aurinkoista tulee mieleeni öistä noista, jotka sun kanssas viettää sain. Löysin sen viimein mitä hain, muistoja noita kantaa, tahdon kuin aarrettain. Mun ikävä on niin kaunis, kun sillä on kasvot sun. On tunne niin kaunis, kaunis, siihen tarraudun. Kun hetkeksi silmät suljen ja syliini saan taas sun. Kotia kohti kuljen, kotini on sä mun. Mun ikävä on niin kaunis, sen kasvoina kasvot sun. Sammutat auringon, mun mukana öissä noissa, tää ikävä kaunis, kaunis on. Minun tuoksesi jälleen ohjaa, suo valoa päivä kun nyt on, taas mukanaan vienyt auringon. Sateesi kuivaan maahan, sinne juurtua vieressaanhan. Ikävä saa ei kuivattaa, kukista kultaa purppuraa. Rakkaus kaikkein suurin, löydä ei voittajaa. Mun ikävä on niin kaunis, kun sillä on kasvot sun. Silmät suljen ja syliini saan taas sun. Kotia kohti kuljen, kotini on sä mun. Mun ikävä on niin kaunis, sen kasvoina kasvot sun. Kuin lempeä tuskaa tuottaa, kaipuu aina kuun. On luotani hetken poissa ja sammuta auringon. Näin öissä noissa, tää ikävä kaunis, kaunis on, on, on. Kiitoksia Jari Sillanpää, Siltsu. Näin. Ja nyt on pelin henki, että jompi kumpi teistä hetken päästä jatkaa yksin palkintojen metsästämistä. Katsotaan kumpi se on. Tulee kolme kysymystä molemmille ja kumpi kolmesta vastaa enemmän oikein, niin jatkaa. Jos kolmen jälkeen on ollut vielä tasapisteet, niin alkaa sellainen pudotuspeli, että yhdestä väärästä vastauksesta tippuu heti. Eli tämmöinen rankkarikisa. Kalevilla oli vähemmän pisteitä ja hän aloittaa ja vastaa kysymykseen, joka ilmestyy sinne. Osaako Janne seistä käsillään vai perata kalan? Seistä käsillään vai perata kalan? Miettiä rauhassa. Joo, tuo kalan perkaaminen tuntuu niin jokaisen suomalaisen taidolta, että mä epäilen, että se on liian ilmeinen. Että siinä on tehty vähän jekkua, kun kysymystä on tehty. Vähän se aika atleetin näköinen tuo Janne on, että voisi kuvitella, että osaisi käsillään seistä. Mä vastaan, että seistä käsillään. Kyllä. Aivan oikein. Hyvä. Ja sitten sulle tulee kysymys Kalevista. Mm-hmm. Onko Kalevi soittanut klarinettia vai pianoa? Voi kauhea. Ei, se oli kuulemma kauniin kuulosta. Joo. Olisiko tähänkin nyt sitten taas... Pitäisikö tästäkin nyt sitten ottaa se ei niin tyypillinen, eli se menee kuitenkin väärin, se on aivan sama. Mä veikkaan, että hän on soittanut klarinettia. Aivan oikein, aivan oikein. 1-1. Hyvä, ja sitten Kaleville.
osaako Janne soittaa kitaraa vai huuliharppua? Kiitos. Joo, oliko vähän helpompi, en tiedä. No kaksi vaihtoehtoa, ei se sen helpompaa ole. No sitten Jannelle. Ärjyikö Kalevi Kivistö viimeksi tällä vuosituhannella vai viime vuosituhannella? Ja huomaatko, että kysymys edellyttää, että hän on ärjynyt. Hän on ärjynyt. Ilman muuta. Johan on kysymys, etten paremmin sanoisi. Olisiko tässäkin sit ketun häntä kainalossa vai mikä tota näin? Klarinetti kainalossa. Niin, ettei vaalisi taas klarinetti hommia. Kai se sitten on tapahtunut viime vuosituhannella. Kyllä! Tiukkaa taistoa. Ärjyi. Hyvä, sitten Kaleville. Onko Janne tykkimies vai matruusi? Se on kyllä riippunut ihan kutsuntaviranomaisen. Jaa, no ehkä ne nykyään ottaa toiveita enemmän huomioon. Sano pelkäävänsä vettä, että kyllä mä epäilen, että tykkimies. Loistavasti päätetty. Loistavasti päätetty. Kyllä. Tässä nimenomaan on niin, että jos on tarkkana koko ohjelman ajan, niin siellä saattaa vihjeitä paukahtaa. Ja tässä oli tämä vesi, koska kukaan tykkimies ei juo vettä, ei edes koske siihen. Ja sitten Jannelle. Ja tämä nyt ratkaisee, onko Kalevin lempijuoma puna- vai valkoviini? Puna vai valkoviini? Puna. Katsotaan. Kyllä, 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 kyllä. Nämä kirjallisuus ja nämä jutut, siis kyllä yleensä on hyvän kirjan kanssa on kiva sillä lailla, etteikö pukkua no siinä. Tai jos on hyvä musankin, niin lasinen. Joo, kyllä. Ja klarinetisti, punaviini. Punaviini ehdottomasti mies, joka ottaa pillistä kiinni. Kyllä, kyllä, kyllä. Mutta teistä ei saa eroa millään. Eli nyt on niin, että kumpi ekaksi vastaa väärin, niin tipahtaa saman tien. Ei tule enää niin kuin tasoittavaa vuoroparia. Ja ekaksi Kaleville, koska hänellä oli vähemmän pisteitä. Onko Taina Kolkkalan lemmikkieläin Otto kissa vai koira? Mieti rauhassa. Taina Kolkkala. Joo. Jos ei multa kysyttäisi, niin vastaisin mun lemmikkieläintäni, niin mä vastaisin kyllä kissan, mutta vaikka koirakin meillä oli kyllä ja kiva koira. Tainalla voisi olla hyvin kumpi tahansa, mutta mä vastaan, että kissa. Koira. Oi, näin kävi tiukka taistoja. Kissankarvan mitalla Mirri petti meidät nyt. Kyllä näin on. Me jatketaan Jannen kanssa. Kiitoksia. Kiitos. Tiukan pudotuspelin jälkeen äärimmilleen venytetty jännitys. Ja Janne Hurme jatkaa finaalissa. Seuraavaan kysymykseen, jossa vastaat oikein, sä pystyt parantamaan sun palkintoa, joka nyt olisi hotellipaketti ja teatteriliput. Mutta jos tähän vastaat oikein, niin 32-tuumainen palamaton kotimainen laajakuva TV. Ja kysymys kuuluu näin. Keräileekö Tuija vaatteita vai postimerkkejä? Oi herkyyri. Vaatteita vai postimerkkejä? Sä aloitit ihan niin kuin helpommasta päästä nämä kysymykset. Joku ajattelee, niin no. Väittäisin, kuitenkin kun on tämän tyylisestä taiteilijan naisiimistä, mä sanoisin, että vaatteita. Kyllä, kyllä. Olisiko ollut helpompi, että nuoleeko postimerkkejä vai vaatteita? Mä olisin melkein valkannut sen. Joo, selvä. Saanut kiinnityksen tähän telkkariin, että siitä voit päästä kilpailemaan. Mutta seuraavalla kysymyksellä voit vielä parantaa palkintoa, joka olisikin kahden hengen matka Lontooseen. Se olisi parempi. Mulla on telkkari. Onko sulla telkkari? Oho. Ihan totta. Sulla ei ole Lontoota. Mä teatterissa käynyt, mä en sen halunnut. Niin, aivan. Mä voin antaa vapaa-liput. Niin. No katsotaas. Ai. Kumpi kappale sai Taina Kolkkalan kyyneliin? Elämältä kaiken sain vai surun pyyhit silmistäni? Onko tästä nyt Lontoon matkasi kiinni? Joo, näistä se on kiinni. Kumpi sai Taina Kolkkalan kyyneliin?
mä sanon kuitenkin, että Pepe Wilberg ja Elämältä kaiken soi. Nimittäin kyllä! Aika hienoa! Näin on. Se on loistava biisi. Wilbergin Pepelle terveisiä. Näin on. Sulla on nyt sitten kiinnitys kaikkien kolmeen palkintoon. Ja itse asiassa ennen finaalikysymystä saat itse päättää. Haluatko sä kilpailla siitä teatterilipusta ja hotellista, televisiovastaanottimesta vai Lontoon matkasta? Jos mä kuitenkin sen Lontoon sit koitan. Ja just sä haikailit teatterilippujen perään. Niin, mun luvattiin semmoiset tutuvat noin ja telkkari mulla on. Niin. Okei. Elikkä nyt on sitten katkolla matka. Matka Lontooseen. Ei ole, mä tiedän, niin mä en saa mitään vai? Niin. Kiva. Nyt Kaiko Mänt. Hyvä meininki. Nyt tulee retsi. Näin viimeinen ratkaiseva kysymys. Elikkä panoksena on kahden hengen matka Lontooseen. Jos vastaat väärin, niin saat matkarahat Turkuun. Kiva. Kuitenkin. Ja Lontoosta kun kysytään, niin puhutaan vaikka englantilaisista ihmisistä. Kertokaas joku kuuluisa englantilainen, jonka olette tavanneet. No, Taina aloittaa. Kuuluisa Paul McCartney, se on niinku semmoinen kuuluisin ehkä sieltä. Mä oon tavannut Paul McCartney. Joo. Tuija Laurence Olivier. Laurence Olivier. Kalevi Kivistö, kenet? Joo, tuota rannalla tuli kerran vastaan Elisabeth Toinen. Elisabeth Toinen. Mikä näistä kuuluu totuuksiin? Onko Taina tavannut Paul McCartneyn, Tuija Olivierin vai onko ja tässä Elisabeth nyt Toinen? Saisit vedättää hiukan ja onko ne pistellyt omiansa tuonne vai? Niin, sanotaan, että yksi pitää paikkansa. Mm. Ja sun pitäisi se löytää. Mikä näistä pitää paikkansa? Kuka heistä äsken puhui totta? Mä sanot Kalevi. Kalevi Kivistö, Lontoa kutsuu aivan oikein. Loistavaa. Jänne, hurme. Loistavaa. Sä et ole Paul McCartneya nähnyt. Mutta sä oot nähnyt Elisabetin. Kyllä. Hienoa. Paljon kiitos. Rannalla vastaan. Ensi torstaina taas leikin varjolla. Jep. Jänne Urme. Hienoa. Ensi torstaina leikin varjolla meillä on mielenkiintoista porukkaa. Terve, Martin Saarikangas. Terve. Sari Tamminen, terve. Terve, terve. Ja Paavo Liski, Rokan Antti. No niin, terve. Niinkin. Johan Sturkoor, mikä on sun unelma? Jos pääsis niin avaruuteen. Avaruuteen? Matkaamaan ajassa. Mielenkiintoista. Tämä on melkein lähes aikamatka. Ensi torstaina tällä porukalla leikin varjolla. Svenska dagen, parempa, sky, sir!